Hyvä vittu. Hermohannu. Hermohannu. Hyvä, hyvä. Tätä tykkää. No mikä ette? Aa, vittu. Samaa makuutta mitä kyllä juo. No, hyvä, hyvä. Juusulainen. Siinä on akku loppu. Pitkä Jussi. Helsingin satan musteini. Se on se ite tuu. Miten se kumia onkaan? Ei se voinut hyvälle näyttää. Onko terveisiä lähtöjä? Onko terveisiä lähtöjä? Kenelle nyt tällä on terveisiä? Saatala. Pema! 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 Mikko? Pema! Ensin sulla taas kamataan näitä kuvia. Vittu, varpa on jossu, niin ei taas muuta joukkuetta.